No niin, ja sit katsotaan kuka siellä soittelee. Sillu Kymppi, moro. Mikäs sun innotti soittamaan tänne lähetykseen? No itse asiassa se, että sulla on hemmetin hienoja vieraita siellä tänään. Jumal Krike. Meillä on ollut tänään, kuule, ihan... Sielläkin niinku kallistellaan. Mitäs siellä kallistellaan? Crowmore Siideriä. Siideriä? Crowmore Siideriä, joo. Ajattelin ihan sillä asialla, kuule, Pasi, soitella, että kun tuo Jumal Krike on siellä sun vieraana, niin meillä tulee elokuussa tommonen YouTube-miitti Tampereelle 24.8. Ja sinnekin toki, Pasi, olet tietenkin tervetullut. Katsotaan, mä en oikein... Silifestien aikaa. Se vähän siitä kiinni taas, että miten tässä meikäläinen pääsee liikkumaan, kun tässä käy vähän semmosia tietynlaisia juttuja, että ei välttämättä pääse liikkumaan. Kyllä, kyllä. Se on tosiaan Krike ja meikäläisen alkuperäinen idea, niin sillä ajattelin ihan niinku mainosmielessä sulle. Saaks siellä polttaa kannabista? Toivotaan paljon porukkaa. Saaks siellä polttaa kannabista? Anteeksi? Niin, et saaks siellä poltella kannabista? No se on niinku puistossa on se alkuiltaan kaikenikäiselle tarkoitettu, ja sun puistossa se niinku päivällä jo aloitetaan, niin siellä varmaan saa poltella. Jos niin, että päivällä on niinku sellainen niinku asiameininki, ja sitten illemmalla on vähän sellaista rennompaa vai? Joo. Kyllä, joo, kyllä. Illalla sitten mennään ihan baariin. Meillä on varattu yhdessä tamperelaisesta baarista, niin varattu koko yläkerta pelkästään meidän käyttöön. Joo, mä en valitettavasti saa Krikeä kuulumaan hei sun korvaas, kun tässä puhelimessa ei ole paluulinjaa, niin mä en saa tuolta pöydästä mitenkään kaiutettua sun ääntä. Ja mä en ymmärrä... Ei haittaa. Mä en ymmärrä, miksi tää nyt vähän sitten vielä... Mä en tiedä, niin onks sä mun videoita ylipäätään kattonut? Tiedätkö sä, kuka mä oon? Itse asiassa en taida kuule tietää. Kerro, valista meitä. Mä oon ruvennut tekemään tuossa viime elokuussa videoita ja ruvennut tätä blokkaushommaa tekemään viime elokuusta, ja mun pääaiheena on noi ruoka nimeltä kanansiivet, hot wings. Sopiiks ne tällaiselle Kiertelen... Niin, kerro vaan. No sopii ainakin siis karppaajille sopii oikein hyvin, jos joku sellaista harrastaa. Niin kanansiivet, eli friteerattuja kanansiipiä semmoisella etikkasililiuoksella, ja kiertelen sitten ympäri Suomea arvostelemassa ruokaravintoloiden kanansiipiä, ja sitten on tehnyt semmoisen web-sivuston kuin kanansiipi.fi, ja sieltä löytyy ne mun YouTube-arvosteluvideot, ja sieltä voi käydä katsomassa, että mistä muun muassa Lahdessa saa kanansiipiä ostaa. Onko sulla sitten ihan oikeasti sellaista koulutuksellista taustaa tohon hommaan, vai onko sä niinku muuten vaan lähtenyt? Mä oon ihan muuten vaan lähtenyt, että mä oon niinku raskaan sarjan harrastaja, niin kuin jotkut sanoo jo. Niin, et puoliammattilainen käytännössä? Kyllä joo. Mistä sait innostuksen lähteä tollasia juttuja miettimään ja arvostelemaan? Helsingin Sanomathan aikanaan kirjoitti semmoisen lehtiartikkelin, missä sanottiin, että yli puolet Suomen kanansiivistä myydään nimenomaan Tampereella. Et se on aika iso juttu täällä Tampereella, ja siitä sitten lähti, kun mä muutin tänne Tampereella, mä huomasin, että mikä ihmeen ruoka tämä on. Ja siitä sitten pikkuhiljaa lähti, ja nyt menee tällä hetkellä todella hyvin. Toi kanansiivet.fi on aika iso nousu, ja siihen on tulossa isoja sponsoreita mukaan pikkuhiljaa. Ja joo, siitä se ihan lähtee. Hyvin menee sillä lailla tuo homma. Siitä se lähtee pikkuhiljaa liikenteeseen, toivon. Kyllä. Ja hyvälle ystävällinen Krikelle tietysti kovasti terveisiä sinne, ja hemmetin hieno homma, että Krike on nyt sillä vieraana. Pitäkää hauskaa ja pitäkää hyvä lähetys. Ja on hyvää musiikkia, kun tuli Jukka-poika. Joo, meillä on ollut kuule jo hauskaa tässä ennen kuin tää lähetys on alkanutkin ihan tuolla niin kuin Hämeenlinnan päässä. Ja mä käytin tänään tosiaan vankilassakin. Mä esittelin Krikelle omat niinku tällaisen kämpän, missä mä oon niinku asunut muutaman kuukauden. Eli käytiin siellä Hämeenlinnan vankilamuseossa vähän tsekkaamassa. Mä voin näyttää sen videostriimiin tänään, mutta ja sitten meillä on tekijänoikeusasiaa, kun kun Robinin levy nyt on karvan alle 100 henkilöä varettanut, niin miten isoja menetyksiä siitä nyt sitten tuli, niin sinne on soitellut tuonne tekijänoikeuden valvonta- ja tiedotusyksikköön, että sieltä tulee tietoa. Joo. Sitä ei voi sanoa haastatteluksi, mutta se on puhelu sinne, koska ei ne suostu antaa haastatteluita, niin sinne pitää soittaa ja
tallentaa puhelu, mutta samahan se mulle on. Helpompihan se on vapaa-muotoisemmin mennä, eipähän tarvitse mennä niin virallisesti. Niin. Näin. Hei, myö mennään tässä taas musiikkiin. Otetaan musiikkia vähän tosta soimaan. Ei muuta, hei, pidä lippu korkealla siellä. Jees, moi vaan. Näin ikkäästi sieltä